Moikka taas. Tosi kiva, kun oot seuraamassa Anupapin hartautta. Tällä kertaa ollaan taas täällä metsän keskellä ja kyllä on todella kaunis, ihana rauhallinen maisema täällä metsän keskellä lammen rannalla. Ainoa miinuspuoli on nämä pienet mustat elukat, jotka ryömii parhaillaan mun niskassani. Nuo Jumalan luomat ihmeet. Ja ne puree kyllä ihan oikeesti. Mutta asiasta toiseen, niin kerran mulle tultiin sanoon, että tiedätkö sä, Anupappi, että mä oon kyllä nyt kuunnellut noita sun juttuja jo muutaman kerran, mutta mä en ole niissä yhtään sisällä, koska mä en ole millään tavalla kyllä uskovainen. Ja mä sanoin sitten sille, että en mäkään ole. Ja sitten se katsoi mua. Häh? Suu auki. Ja sitten mä sanoin, että selitin sitä asiaa, että niin tiedätkö sen takia mä en käytä sitä sanaa itsestäni. Koska musta tuntuu, että se mielikuva, mikä mulla tulee siitä sanasta mieleen, se ei sovi muhun. Koska mä en elä minkään tiettyjen ihanteiden mukaan. Mä teen asioita, jotka voi jonkun mielestä olla väärin tai epäsopivia. Mä elän mun omalla tyylillä, Anun tyylillä. Mutta se ei tarkoita sitä, ettenkö mä uskoisi. Mutta mulla on mun oma elämä, omanlainen. Ja mä oon sen kanssa sinut. Sinut itteni kanssa ja sinut Jumalan kanssa. Mulla on yläkertaan välikunnossa mun omalla tavallani. Ja se riittää mulle. Ihan sama, mitä joku muu sanoo tai mitä aattelee. Mä elän näin ja mä oon tällainen. Ja sitten siinä kohtaa, kun mä teen väärin, niin silloin mä turvaudun Kristukseen. Jeesukseen, joka on mun puolesta kuollut ja sovittanut munkin synnit. Ja sitten mä sanoin tälle ihmiselle, että mä voisin ehkä mieluummin sanoa, että mä oon kristitty. Kristukseen turvautuva. Ja tyyppi oli vähän aikaa hiljaa ja sanoi sitten mulle, että meitä taitaa olla kaksi. Ja sit sitä juttua meillä riitti. Koko elämästä. Sellaisena kuin me ollaan. Sellaisella uskolla. Molemmat omia itseämme. Et mahdu sanoihin. Et muottiin ihmisten, ei järki sinua voi saavuttaa. Et määritelmin käy, et silmiin näy, vaan sinut pieninkin voi löytää. Merten avaat ääret taivaiden, kuinka ymmärtää voi ihminen. Jää suuri hiljaisuus, jää uskon salaisuus, jää toivo, joka meitä kantaa. Siunatkoon sinua kaikkivaltias ja kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.